Heikki Kallio, Rakini Urheilija, Anna Tino, 7 Jette, 8 Kati, 9 Lupaa, 1 ja Finfronteria, hei! Haluan sellaisen megahienon ison vokalikopiinsa. Nyt olisi mahdollista kisata Finfronterista verenmaku suussa. Tällä hetkellä Finfronterissa on kiinni Ekku ja Anna Koskela. Anja Koskela siis. Heillä on tulos 14,95. Ja Finfronteriahan pääsee kotiinsa saunottamaan nyt sitten tänä vuonna se, joka tekee hitaimman ratavirheettömän suorituksen. Eli hitain ratavirheetön suoritus on tänä vuonna Finfronterin arvoinen. Menkäähän sitten hitaasti ja hienosti. Aplodien kanssa maalissa.